onnittelut syntymäpäivän sankarille. Mä oon Kososen Jarmo, eli Savon shamaani. Lääkäri sanoi mulle viime viikolla, että tälle meille ei saa tarjota töitä eikä pahoittaa sen mieltä, niin ajattelin ruveta tämmöisiä hommia. Ja mun juttu on hypnoosi. Tiedäis kuka hypnoosista yhtään pitää? Minäkin tiedän, kun mä sain videoita sieltä edellisestä. Aha, okei. Sitten se on hyvä, että joku tietää. Mutta olisi kellään mitään semmoista niinku vastaa-hypnoosia. Sehän on vanha, 200 vuotta vanha ainakin, jota meillä on ihmisiä niinku hoidettu ja autettu kaikissa kiputiloissa. Mitä tahansa tämmöisiä stressiä, unettomuutta, tupakan polttoa, muuta vastaavia näitä. Ja mullakin on semmoinen homma tuossa menossa, että kaveri on polttanut, hän on nyt 65-vuotias, niin 2 tupakatoppaa vetänyt päivässä, mutta se kävi mua hypnoosissa tuossa kautimökillä ja tehtiin peltikappasta, että hypnotoin hänet. Hän on 60% niin vähentynyt tupakatoppoa, että on se aika iso määrä. Ja edelleen siitä mennään alaspäin. Mutta se, että mä teen pelkkää viidehypnoosia. Eli tää on semmoista, että ainakin muut saa nauraa välttämättä. Tänään niin sanottu koode ei välttämättä siitä niinkään tiedä, mutta jos kaikki onnistuu hyvin, niin totta kai voidaan kaikki tehdä mukaan, jotka haluaa. Ja tässä ei mitään vaaraa, tässä ei ole minkään, kukaan ei jää hypnoosiin, ikinä jäänyt. Ja tää on semmonen viidehypnoosia. Ja aloitetaan sillain, että laittakaa kädet täleisesti, jokainen mielellään. No, ottakaa minun tölkkipotti, se häiritse sitä. Puristakaa käsiä lujasti yhteenä ja ajatelkaa, kaikki on teistä itsestänne kiinni. Mä en voi tehdä sille mitään, mutta teidän pitää niin omasta mielestänne niin miettiä sitä, että se on todella lukittuna kädet. Ne on todella lukossa ja ajattelette sitä, että se tulee täältä näin. Se lukko on kova ja se edelleen tulee kovemmas ja kovemmas. Te ette sitä saa irti ja hetken vielä aikaa puristatte ja hengitytte rauhallisesti. Se hengitys on tärkeintä hypnoosissa ja ylipäätään se on tärkeintä meillä, mutta sen hengityksen kautta me rentoutetaan koko kehomme. Ja vielä vähän aikaa. Hyvä. Nyt otatte sen lukon irti ja laitatte sormet tälle vastakkain. Näin. Ja tää on sama juttu. Ajattelkaa taas sama asia, että siinä on se on joku ihme kenttä siinä, että miettikää sitä, että antakaa kaikki fokuksenne tuohon sormen väliin. Kellä tuntuu siltä magneetti rupeaa vetää ihan uskomattomasti. Tuolla on yhdessä ainakin jo kiinni. Sulla. Ja kellä menee väkisin? Okei, hyvä. Sitten ei tarvitse mikkiä näköjään, täällä on mukavasti tätä akustiikkaa. Niin sitten tehdään semmonen juttu. Tulkaa istumaan tänne tuoleille. Pitää siitä, tulkaa istumaan tänne tuoleille. Ja ottakaa jokainen sellainen hyvä asento. Tehdään toinen Minun pitää ottaa videoa. Eli tehdään 15% Minä voin kuvata. Tehdään 15% ihmisistä on vaikka hypnoosi tietylle tasolle, mutta se ei välttämättä ole syvä. Se ei välttämättä syvä se hypnoosi. Hei, Emmi tulee. Nyt ollaan. Ja 50% ihmistä menee tietylle tasolle hypnoosiin. 30% ei tunnu mitään. Ja 2% on semmoisia, jotka niinku periaatteessa lähtee ihan saman tien. Esimerkiksi mä äsken vähän kokeilin, niin no. Luku. Syvempää. Hienoa. Vähän syvempää. Ja syvempää. Aivan, se on tosi rentoa olo. Sä oot maailman rennoin ihminen. Se on todella rentoa olla sinne. Kiva olla sinne.
Äkkiä tästä kun se menee käsin näin. Mä teen sulla esimerkiksi, että olisi noissa... Ei mene. Niin. Joo. Tässä on nyt silleen, niin annetaan hänen vähän aikaa sinne huitoon. Mä viime sanoin Lady Gagaa ja tuossa joku aika sitten, niin se oli Lanssi. Taina. Se nimi oli Taina. Niin, se oli Taina Maari. Ei, Tanja Maari. Tanja, niin Tanja Maari, joo. Niin se oli aina Tanja. Kyllä, mä herätin, että se oli Tanja Maari, että se muista nostaa oman nimensä niinku se mitenkään, ja oli eri kakaa ja kaikkea muuta. Niin sillä mulla on helppo täällä olla, kun mä olisin itsekseni tullut tänne, ja mä en tiedä, ketkä teistä olisi sanonut hypnoosia niin näin nopeasti kuin hänet, niin mulla on helppo päästä sen esittää tätä. Eli tästä lähdetään eteenpäin. Kun sä heräät, niin sä muistat oman nimesi. 3, 2, 1, herää. Hyvä. Moro, miten menee? Hyvin. Mikä sun nimi on? Kirsi. Okei, nyt on ihan uusi. Ihan oikeesti. Kirsi. Onko? Kirsi on sun nimi? Kirsi. Aha. Jaa, okei. Nuku. Nyt kun sä heräät, niin sä et edelleenkään muista sun nimestä, mutta kun annat tämän hatun sulle päähän, niin sä muistat sen oman nimesi. 3, 2, 1, herää. Moikka. Moi. Mikä sun nimi on? Kirsi. Ai jaa, okei. Mikä sun nimi nyt on? Maari. Okei. Ja nyt mikä sun nimi on? Kirsi. Aha, aika jännä juttu. Eikö se oo? Ja nyt sä oot... Tää on taikahattu. Mikä? Maari. Okei. Hyvä. Ja taas Kirsi, kummaksi sä haluat jäädä? Se ei varmaan... Mikä sun nimi on nyt? Maari. Hyvä nuku. Hyvä. Ja me otetaan muutkin mukaan tää. Hän niin on tässä nyt ihan hyvässä kivassa lepotilassa. Ja mä muut tehdä tämmöisen juttu. Eli istukaa kunnolla semmoisessa hyvässä asennossa. Näin. Hyvä. Polvet tossa ja näin. Jokainen. Ja kuka haluaa tulla kokeilemaan? Ja sitten tämmönen juttu. Istutte siinä, niin laitatte kädet näin eteen. Ja sitten oikea käsi kääntyy ylöspäin. Ja vasen pysyy edelleen siinä. Mä annan teille ajatuksen. Tää on taas kaikki teistä itsestänne kiinni. Ja pyydän, että onko Tinderi-puhelimet laitettu kiinni, ettei rupea kilisee. Siitä rupeaa pojille tulee Tinderi-viestejä kaikki ööten. Okei, mennään eteenpäin. Ja miehet kattelee, että mikähän hullu tuokin on, mutta niin se onkin kyllä hullua mennään. Ja mä annan teille ajatuksen. Eli oikeisen käteen tulee hiekkasäkki. Hiekkasäkki painaa tosi paljon. Ja vasemman käteen tulee, pistäkää silmät kiinni, jokainen. Ja hengittäkää nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Ja hiekkasäkki tulee oikeeseen käteen. Hiekkasäkki painaa ihan älyttömästi. Se painaa. Koko ajan se painaa. Ja toisessa kädessä on heliumpallo. Se nostaa vasenta kättä ylöspäin yli korkeuksia korkeuksia. Yhä ylemmäs se nostaa ja heliumpallo nostaa kättä ylemmäs ja hiekkasäkki painaa. Se painaa ja edelleen hengitätte silleen rauhallisesti nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Hyvä ilma tulee nenän kautta ja huono ilma menee suun kautta ulos. Ja taas se painaa se hiekkasäkki ihan älyttömästi. Se painaa kauhean paljon. Ja edelleen se painaa. Kyllä painaa väärinpäin, ei se haittaa mitään. Se viimeisessä sama juttu. Ja se painaa se hiekkasäkki edelleen, se painaa nyt älyttömän paljon. Ja edelleen se hiekkasäkki, se tulee ihan älyttömän määrä sitä hiekkaa. Okei, tähän musta ei paljon tarvii enää muuta. Mites? Onko täällä? Okei, siellä on hiekkasäkki painaa. Se painaa tosi paljon, mitä se painaa.
tämä heliumpallo nostaa ja täällä on tosi kukaan. Tää on kaikki aivan loistavasti. Täällä hiekkasäkki painaa ihan älyttömästi tonne. Koko ajan tulee hiekkaa lisää ja heliumpallo nostaa ylemmäs ja ylemmäs. Hyvä. Ja okei, nyt voitte aukaista silmänne. Mutta pitäkää sama asento. Eli täällä nähdään, että miten se hiekkasäkki on painanut. Tuolla vähän värikkään perähättä on mitään. Mutta täällä on, sullakin on Jaska vähän niinku alempana tää käsi. Nyt sä oot nostanut sen ylemmäs. Sulla on ihan sama juttu. Okei. Ja sulla on. Hyvä. Ja hänellä oli täällä, huomattiin itse, että sulla oli toinen käsi. Joo. Ja sulla ei ollut. Ja Alamäki on ihan paljon. Ja hän oli vähän. Okei, sä oot tuolla lähdössä jo. Semmoisen matkalle, jota uskon, että et ole ennen tuntenut, koska nyt tiedän, että taas löytyy yksi, joka on, sanotaan, täällä alueella. Hyvä, nyt voitte laskea. Hyvä. Hei, nyt ne, jotka haluaa, niin lopautetaan lisätuoleja tähän. Tulee Alamäki. Alamäki tulee. Muukkonen hoitaa. Muukkonen hoitaa. No nyt on kaksi, muukin voi tulla. Maukka kanssa. Tuu Maukkaa. No otetaan tää välillä täällä. Aina. Ei nyt koko ajan lukkeessa. Pääsee sen aukimaan kielestä. Elikkä, kun sä heräät sieltä, niin sä muistat taas oman nimesi, mutta arvaa mitä. Sä et pääse nousemaan sitä tuolista. Et miten. Ja 3, 2, 1, herää. Ei. On kaikki hyvin. Mikä sun nimi on? No niin. Mikä sun nimi nyt? Kirsi. Okei. Teekö mitä Kirsi? Sä et pääset nousemaan sitä tuolista. Tuu tänne. Tuu minulle. Joo, aika hankala. Eikö tää ihan, en kuule, että sä oot ihan terve jalkainen. Ymmärtäisin näin. Joo, läyri. Okei, nuku. Sitten tää vähän aikaa otetaan sähkö pois. Nyt kun siellä herää, niin sä nouset siitä tuolista. Ehkä väliset mun tuolla. 3, 2, 1, herää. No niin, moro. Tuu tänne. Nouse pois. No, terve. Eikö se ollut mukava, kun tommonen huomasi, että ei yhtäkkiä päästä? Joo. Tuoli painaa. Se on jännä juttu, koska se hypnoosissa. Uskotko sä hypnoosiin? Joo. Niin, rupeaa uskomaan nykyisin. Olet sitä tutkinut ja se on mielenkiintoista. Hyvä. Ja kävisikö mainitsi siinä? Ja otetaan nämä muut tähän mukaan. Eli istukaa silleen niin kuin sinä. Laittakaa kädet tähän näin. Tässä menee vähän aikaa. Yksi juttu, että mä kokeen sen nopeasti. Tähän teen sen katteen nopeasti. Tuksa tänne. Okay. Ja terve. No ja. Niin. Mistä on minä? Joo. Nyt mä tunnistan. Me ollaan vanhoja. Joo. Niin on ihan rentona siinä. Ihan rentona. Täältä on ihan rentona. Ajattelin, että sulla tässä on tämmönen mun käden, kun on semmonen piste. Se piste on sulle älyttömän tärkeä. Se on tärkeintä, mitä se ikinä, niin että se keskitys siihen pisteeseen. Aivan siihen pisteeseen. Aivan täysin keskitys siihen pisteeseen. Tunnet miten se on rentoa ja rauhallista se olo. Ja tulee silmät menee pikkuhiljaa painuu kiinni. Ne painuu vähän syvemmälle. Nyt menee koko ajan syvemmälle. Rentoudut, se on tosi hyvä rentoudut. Menet sinne syvemmälle, yhä syvemmälle. Aina menet syvemmälle. Aivan rentona. Hyvä olosti.
Aivan täysin. Ei mitään. Ei mitään. Aivan täysin. Taas menet syvemmälle. Aina menet syvemmälle. Tämä on merkki siitä, että menneet kun on niinku täysin rento. Eli noin hyvä. Ei ole vähän nyt taas on pikkusen syvemmälle. Tulee vähän vielä syvemmälle. Aivan rupeava kuossas kuuluu. No niin, hyvä. Okei. Mä vien tähän tuolille. Noin. Ja näin kaikki hyvin. Ei ole mitään hätää. Joo, ja siihen. Istumaan noin. Hyvä. Hyvä. Istumaan noin. Ja nyt. Ja vielä vähän. Otetaan sitten seuraava. Synttärisankari. Mä teen sen ihan eri tavalla, kun yleensä mä oon tehnyt sitä, että kaikki rupeaa siinä nukuttaa. Mutta siinä on enemmän aikaa. On myöhemmin, koska me ei lähestytä. Meillä on teknisiä ongelmia, niin okei. Moi. Se nimi oli Tiia. Joo. Tiia Maria. Voi olla joku tämän hetki. Ei voi tietää mikä on. Me käsi ihan reiltä. Ihan valkoista. Ihan valkoista tällainen. Tää on tämmönen niinku piste on sulla tärkeä. Kuuntele pisteen. Kuuntele sitä. Tosi kiva olla siinä. Vahvasti jalokas, mutta silti se on tosi rento. Kiva rento. Yhä syvemmälle. Joka syvemmälle. Ja aina syvemmälle. Ja koko ajan. Täydellistä. Noin, aivan täydellistä. Ja olet sinä rentona täysin rentona. Hyvä. Aivan tosi hyvä juttu. Edelleen näkyy hyvä. Aika katsottiin istumaan tuohon. Joo, todellista. Olla sulle. Tää on vielä helpompi kuin maratoni. Mä herätän sut. Sä et muista omaa nimeä. Kokeillaan täältä sulle. Sä et muista omaa nimeä, et mitenkään. Ja katsotaan mikä sun toinen nimi on. Tai mikä sitten nyt tuleekaan. Mä herätän sut. 3, 2, 1. Perä. Terve. Noin. Mitä olo? Hyvä. On hyvä ja rento olo. On. Hyvä, okei. No niin, mikä sun nimi? Tiia. Okei, hyvä. Nuku. Nuku. Meni vähän aikaa. Koittelet oli poikki. Okei, hyvä. Kaikki on tosi hyviä. Sulla on mukava olla siinä ja meidän pitää saada ihan turvallisesti kiinni. Okei, käy istumaan tuohon. Kaikki kontrollit pelaa. Hyvä, ja taas menet sulle. Hyvä syvemmin.
Tehäs kokeilla sulle. Mä houkuttelin sen tähän. Minkä kokoinen ikäinen, ei mitään merkitystä. Mutta jos se on appi hypnoosi, niin... Hyvä Daniel. Jos se lähtee ihan vaan niin pienestä jutusta. Okei, nousi ylös. Okei, kato. Se on joo, lähtee ylös. Uskot sä hypnoosia? Et usko. Okei. Katsotaan. Katsotaan tänne. Ota syvää ilmaa. Näin. Vettaile. Ei vielä. Tää oli yksi puusti juttu, mitä nyt teemme. Mutta rento. Ihan rentosti. Ihan rentosti. Ajattelin, että tuo tässä mistä. Tämä olisi ollut tärkeämpi kuin mikä tässä maailmassa. Täysin parasta, mitä tässä maailmassa. Tosi hienoa. Se voi sille mitään. Se voi sille mitään. Usko. Toinen, joka siellä nyt tuli. Aivan. Syvemmälle. Minä syvemmälle. Tästä näkee sen, että tämä ampuu letkumaan. Eihän kukaan edes pysty tekemään tätä. Sanottaa ja sen veri. No nyt käsi istumaan. No, käsi istumaan. Kaikki. Kiitos. No hyvä. No niin. Ja voitte tehdä tälleen. On niin painava käsi, kun aivan täysin pisteilumasta. Tosi sinne painuu kiinni, kun se piste on joustamaton. Se on siellä kaupungissa syystä niin. Tulee ihan lämmistua. Piste tulee painua. No ehkä rentoa.
Tässä on tämmönen maaginen sormi. Tulee lähemmäs ja kiertää, tulee tällä enemmän ja enemmän. Tää on niinku ihan uskomaton. Se sulla taas se tulee koko ajan lähemmäs sua. Ja lähemmäs se tulee, niin sitä enemmän sulla menee rupeaa painua silmät kiinni. Yhä enemmän se painuu ja yhä enemmän ja enemmän se on täysin oma. Sä katsot sitä täysin kumouttuneen. Se ei ole mitään muuta kuin tää on sulle tärkein asia tällä hetkellä tässä maailmassa. Mitään muuta sulle ei. Taas sulle se sormi. Sä huomaat, että silmät painuu kiinni ja uskomattomasti painuu ne silmät kiinni. Se painuu koko ajan enemmän ja enemmän. Olet sille yhtään mitään. Sormen lähestyy sieltä koko ajan. Se on yhä syvemmälle syvemmälle. Yhä syvemmälle. Sormen koskettaa. Taas me rennossa sinne syvemmälle. Ja syvemmälle. Aivan täysin syvemmälle. Hieno tunne. Meillä on kaikilla niin hieno tunne. Tää on haveriksi peilokset, kun tossa noin. Ja kaikilla on aika mukava. Vai niin? No niin, eikö tää näytä ihan semmoiselta, että nää on aurinkoisella rannalla. Oh yeah. Te ootte aurinkoisella rannalla kaikki. On tosi kiva olla siellä. Se on se aurinko, se lämmittää mukavasti. No nurmikolla ootte, niin tulee kärpänen siihen ja se rupee häräämään teidän ympärillä siinä ja te rupeatte hädistelemään sitä kärpästä pois. Äkkiä se kärpänen pois, että koko ajan tulee kärpänen pyörää siinä ja tulee suuhun ja korviin ja kaikki. Yhä enemmän tulee sitä kärpänen koko ajan pyörii siinä ja te yritätte hengitä sen kärpäsen. Kärpänen se napsatti hyvältä ja taas vähän reiluttaa. No sit tulee vähän viileitä ilmaa, jostain puhutaan viileitä ilmaa. Tulee ihan älytön. Anteeksi. Mä en oo tottunut. Koska tässä jokainen suu on erilainen. Tai jokainen ihminen on erilainen. Eli tämä souvana muuttaa muotoa siitä, että miten ihmiset reagoi. Niin okei. Mutta tosiaan tuli kylmä. Siis tulee ihan tosi kylmä. Teitä poleltaa, näpit on ihan jäässä ja kaikki on poleltaa, koko ajan tulee tosi kylmää. Se kylmyys leviää vaan koko ajan ja tulee pohjan tuuli tuolta ja se on aivan, mitä se on, aivan täysin tulee koko ajan sitä kylmää. Kylmä käy teidän luihin ja ytimiin yhä enemmän ja enemmän. Tulee kylmää koko ajan. Tulee kylmää ilmaa. Ja kylmää ilmaa tulee ja polettaa sitä pakkasta. Liisettä polettaa vietävästi ja polettaa ja ei oo vaatteita eikä mitään. Otatte kaverista vähän lämpöä. Kietouduttu sen viereen, tässä on tää varemman lämpöä. Ota kiinni kaverista, ettei tuu niin paljon sitä kylmää ilmaa. Ja vielä tulee kylmää. Ota kaverista vähän kiinni ja ota sielläkin kaverista kiinni, kun tulee kylmää ilmaa niin älyttömästi, niin se lämmittää sitten vähän se. Ja nyt on jo 500 astetta pakkasta. Ihan älyttömän kylmä on 500 astetta pakkasta. Tämä on ihan uskomaton. Ja vielä tulee lisää kylmää. Se on ihan kauhean kylmää. Voi että. Ja varpaat jo ihan jäässä. No, nyt on jo hyvä ollut. Nyt on jo lämmin. Otte takaisin siellä
Nyt on hyvä olla, ei ole ketään enää mitään kylmää eikä muuta. On kiva olla ja ei tarvitse ihan naurattaa, kun rupeaa naurattamaan. Ja aina kun mä sanon humpuukia, niin teitä rupeaa naurattaa ihan älyttömästi. Koska joku sanoo, että tää on humpuukia, mutta ajatteliko, että tää on humpuukia? Eikö tää ole ihan humpuukia tää homma? Ja teitä rupeaa naurattaa yhä enemmän ja enemmän ja humpuukia. Tämä on ihan päivää, tämä on ihan pelkkää humpuukia. Tämä on ihan uskomatonta humpuukia. Teitä naurattaa 100-kertaisesti nyt, 200-kertaisesti, aina enemmän ja enemmän naurattaa, kun se on humpuukia. Ja vielä naurattaa enemmän, pelkkää humpuukia tämä koko minun souni on. Tämä on pelkkää näyttelemistä ja muuta. Ei humpuukia, tämä on kaikki. Ja vielä naurattaa 200-kertaisesti naurattaa, 500-kertaisesti naurattaa, 1000-kertaisesti naurattaa, 1.000.000-kertaisesti naurattaa. Naurattaa ihan älyttömästi, kun humpuukia sanotaan. Aina kun tulee humpuukia, niin tää on uskomatonta. Ja naurattaa. Ja naurattaa niin pirusti, että sieltä naurattaa kavereita niin hirveästi, mutta mitä ei vaan näe tuossa. Ja humpuukia ja taas naurattaa. Ja teillä on niin hyvä meininki siellä. Naurattaa, kun humpuukista sanotaan tässä näin. Tää on nyt niin hyvä. Ja nyt kaikki palautuu taas ennalle ja nyt mä kun mä lasken 3 alastaan, mä herätän teidät. 3, 2, 1. Herätkää. Ylös. Hyvä. Hienoa. Moro. Oliko hienoa olla hypnoosimaailmassa? Ootko sä hypnoosissa vai? Ootko sä oikein hypnoosissa? Ei ole. Okei. Joku. Tansku jatkaa unia. Sä oot silti vahva siinä. Sulla ei ole mitään hätää. Sä oot täysin vahva kaveri sinne. Ja sulla ei mitään hätää. Hyvä. No ihan vaan ihan. Mene vähän syömille. Hyvä. No jos siellä. No niin. Mene sieltä tuohon noin. Tuosta pohjapäivästä tuonne noin. Oi. Ja siellä. Ja sä menet taas. Sä on alla. Ja taas menet. Suomen oikein vähäkään. Sä oot ollut muuttunut koko ajan. Sä et ole nähnyt mitään. Ai jaa. Nuku. Sä oli ollut näköistä. Nuku. Nuku. Sinulle tulee Jarkille tätä mielelle joku mun pojat. Nuku. Käy sanomaan. Jarkki. Okei, joo. Oli pieni pyyntö, mitä okei. Niin. Mikähän pyörät täällä oikein on? Osaatteko sanoa? Mutta herätän sen, niin se mennään lähteä ajaa sillä mopolla. Mankilla, okei. Se ei saa sitä kääntiä millään. Se ei saa kääntiä sitä millään ja se rupeaa melkein kiroilemaan siinä asiassa. Sinä olet maailman paras neuvoja. Elikkä kun sä herät sitten, niin sä rupeat tukkapuikalla vääntää jotain semmoista. Sitten sulla oli kilpailuja, se oli nopeuskilpailuja. Sä annat nopeammin sitä neuvomista koko ajan enemmän. Ja annat mennä sen ihan 100, koska sulla on kilpailu siinä. Ja hyvä löytää. Siellä autokilpailussa. Lähdet ajamaan rallia. Sellainen tekaa turvavyö niin päälle. Ja sitten ei muuta kuin ykköstä silmää, kun mä lasin kolmeen, niin silloin tuli ajolähtö ja silloin mentiin. Eli kun mä herätän teidät, niin te teette sen, mitä mä teille kerron. Eli 3, 2, 1, herätkää. Hyvä. Tässä on suojat. Ole hyvä. No niin, hyvä.
Eikö lähde mankikään? Mikä siinä on? Lähikäs jokin. Ei mulla Lapseni tukossa. Selvä. Ei muuta kuin kokeile. Kyllä se siitä jää. Ei, vielä voi vetää kovempaa. No niin, ota ryppyä vähän ja kohta rupee ketuttaa, kun ei lähde vankikään. Ja sulla koko ajan nopeuteen, koska kilpailu. Mä oon nopein kutoja. Mitä virkää tai mitä tahansa. Koko ajan vielä nopea. Sulla ei lähde vankkia. Oikealle tulee kaare. Käännä ja hyvä. Kerro ja kestäriä välillä ja kaikkea ja hyvä. Ja taas vielä kovempaa. Ja vielä nyt. Vauhtia. Hyvä. Ja manki ei lähde kääntiin. Täällä niin tekee tuon kutoja on todellakin nopeasti. Ja maailmanmestaruuskilpailut on tulossa ja kutoja kutoo enemmän. Täällä on pensatakku. Kun aika on tulipirkku kanssa. Elä ota sytkää kuule. Se ei ole hyvä juttu se. Joo, eli koko ajan kutoja on aivan uskomattomia. Joo, hei, terve. Nuku. Hyvä. Mitäs tuolla on? Mä herätän nyt. Sä olet tämmönen joku patsas. Eli sä valittaa joku tämmönen, mikä se on tämmönen muotikilpailu. Se voi käydä jonkun asennon sieltä ja... Niin mä en vieläkään mopo käyttiin. Sä on joku tämmönen muoti semmonen nukke tai joku. Se voi tulla tehdä mitä vaan. Se on ihan sun omasta päästä. Eli 3, 2, 1 herää. Tuli se joku meille näyttää. Nyt rupeaa heti jo kaverilla päästä niin lähtemään. Pitäisikö se mankin jättää rauhaan? Käsytytään se palaamaan. Elää. Niin saa hyvät palovakuutukset. Okei. Nuku. Nyt ei ole mankki jo enää. Sama juttu sulle, niin sä et pääse ylös siitä tuolista. Sä pääse siitä tuolista ylös, vaikka sä nyt ei haluaisi. Käy nyt muukin juttu. 3, 2, 1, herää. Terve. Tuu tänne, mulla on vaan se asia. Ei ole, kun on ylös siitä. Normaali. Tätä on 100 kilometriä. Käykää vasemmalle käänny. Nyt tulee se täristävä kohta. Täristävä älyttömästi sinne. Se tie on todella semmonen täynnä kuoppia ja todella mutkainen on maan tie. No mikäs sinne nyt? Onko sä joku turvavyö siellä vai oot sä liimannut takapuolesta sinne penkkiin? Ei, kyllä paljon vähemmän. Ei, no kumma se on kyllä. Tää on ihan uskomaton juttu. Tää on aika kova juttu. Ei. Mies ei pääse tuolista. Eikö kumma juttu? Ja, no. Mä tein tuolle Antti Karjalaisen, kun on imitaattori, niin sekä ei päästä tuolista. Sen jälkeen oli aika hauskaa henkilö. Se oli pääesittely, ne oli tämmönen niin kuin sanottu sivuheitto. No hyvä. No, niin hyvä nuku. No niin, kun me herättiin, jos se on ihan ok.
Se nouset kyllä tuolista, mutta se et pysty liikkumaan. Ja se on jalat painaa tonneja. Ne painaa tonneja ne jalat. 3, 2, herät. Hyvä. Nyt tervetuloa. Nostaa. Hyvä. No niin, mutta se mitä se pysy liikkumaan. Se painaa tonneja nuo jalat. Molemmat jalat. Painaa ihan tonneja. Älä kaavu. Painaa tonneja ne jalat. Painaa niin älyttömästi ne jalat. Tuu tänne näin, saat 100. Keikkapalkkio meni sinne sivusuuntaan. Tuu tänne, niin saat 100. Nyt me on riski. Nyt me on riski. Mitä? Nyt me on riskipelissä kyllä. Joo. Hyvä. Joo. Niin, ei se, sulla oli sen muotinäytös. Muotinäytös on sulla. Tuu tänne ja näytä muotinäytös tässä. Ai olit joo. Mikä se oli? Mikä se oli se sinun, Anders, mikä se oli se sinun tää juttu, mikä se oli? Okei, aika hieno. Mietiskelijä. Vaikka sä oot kannossa, ei kouluttele, aivan ihan niinku mietiskelijän näköinen. No niin. Alkaa rintaat tulua niin pahasti jo, että joku. No, miten? Pääsit sä nyt siihen tuolistoon vai? Pääsit siellä istumaan, hyvä? No pääsitkö kävelemään? Ei. Okei. Mä teen susta terästä. Täysin terästä. Elikkä sä oot niinku, mä käännän tänne päin. Käännän pyrität. Vähän aluksi jaloittaa, ei se toimi. Okei, nyt pitää palauttaa se sinne ja sitten tehdä terästä. Eli mä tarvitsen pari vahvaa miestä tähän. Mulla on. Okei, kuunnelko? Hyvä. Nyt kun mä herätän nyt liikkumaan. 3, 2, 1 herää. Noniin, herää. Noniin, tuu kävelet tänne. Ei sulla enää siellä mitään. Eikö? Vielä on. Ei oo kyllä. Super. No, vasta pinttuja näin ikään. On niinku normaali. Hyvä. No, ei oo enää tonneja siellä. Okei, tuu tänne. Ja kato. Nuku. Mä teen susta terästä. Se tulee täyttä terästä. Kun sä tulee taas tänne, kun tulee terästä suuremmaksi ja suuremmaksi. Se tulee todella niin kuin sä terästä täysin terästä. Aivan täysin terästä. Hyvä enemmän sä suuristut ja sulta tulee terästanko. Hieno ja vahva, kiitävä. Ja sä oot kuin terästanko. Okei. Nyt pariksi riskaa miestä tänne. Eihän Tero auttaa. Tuolla vaan. Ei tässä ei hypnotisoja. Tuosta ihan vaan tälleen. Terästanko. Täysin terästanko. Aivan täysin terästanko. Okei, mä tarkoitan sitä, että meistä tuolle ja mene tänne perään taakse. Näin. Ja sitten rupeat kallistaa sitä vähän puolia. Tää on täysin terästä. Täysin terästä. Ota jalosta kiinni. Hän on täysin terästä. Hän on ihan täyttä terästä. Siitä vaan. Täyttä terästä. Juuri näin. Tässä on hyvä baaritiske, olisiko drinkkiä. Täystä terästä ja... Eikö se ole vähän... Te ootte hypnoista, kun tekin luulette, että se on täyttä terästä. Ei vainikaan. Niin kumminkin. Kumminkin. Ei pysty olemaan... Ihminen pystyy olemaan tälle, vaikka jos mikä urheilija, ei ole näin. Sehän on jäsen. Okei. Otetaan taas siihen. No hyvä, ja taas. Hyvä, hienoa. No niin.
Niin, ja kaveri. Joo. Tää on muutakin, varmasti tuli vähän mukokään. Okei. Ja mä lasken 3 ylöspäin, niin saa vereille. 3, 2, 1. Perä. No niin, et oo enää niin jääkä. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. No. Kaikki hyvin. Liian vaan kutu. Tuota aika kumarassa on nää. Kuikkoja lankaa, sellaista sukat. Joo, kyllä se. Vähän istuttaa kaikkia. Kumar. Pienemmänä. Etkö? Aha, okei. Täältä tulee. Tää on pikkusen vielä. Tää jääkistä jäi vielä. En piti sanoa mitään muuta. Hyvä. Kaikki hyvin. Hyvä. Joo. No niin. Siihen jäi. Se on kyllä kovaatettu neuvolla. Sä oot kyllä neulonnut jo kilometrit täältä. Viimeisen päälle hyvä on se neulomisen laatu. Sä oot se neulontakilppu oli ehdottomasti voittanut. Katsotaan minkälainen siitä nyt tuli. 3, 2, 1 herää. Terve. Teillä on kilometrit tai sitä niin. Eikö hieno? No niin, tutustumaan tänne tuolille. Nyt mä teen semmoisen tempun, mitä ei ole perannut muutaman kerran, mutta nyt mä teen sen jutun teille. Noin, hyvä. Eikö sulle mä teen vielä yhden jutun? Noin. Ja antaa vaikka. Tää ei varmaan haittaa, mä otan tän tähän näin. Jälkeen on skorpikiinni. Mitä? Mä herätän sun. Niin sä et saa Coca-Cola-pulloa nostettua ylös tavallaan. Et miten? Et saa Coca-Cola-pulloa tosta lamppia. Et nostettua miten? 3, 2, 1, herää. Moro. Coca-Cola-pullo pitää saada tuossa nostettua pöydään. No niin, nosta. Nosta se tuon pöydän. Nosta. Mä en se nyt paljon. Mikä? Mikä paino? Nosta nyt se pullo ylös. Nosta nyt. Yritä. Yritä tosissaan. Ai et. On nimittäin ihme Coca-Cola-pullo. Elä tapaa itse sen. Mies kun oli Coca-Cola-pullon nostus. Kyllä se oli 0,5 litran pullo. Joo, eikö aika kummia? On tää kyllä, joo. Ennen ei oo kyllä jälleen käynyt. Se on erikoisliimaa siellä, ei vaan. Ei tää nyt on mitään. Ota kiinni tätä mulle, mä heitän sun. Ota varoista. Ota kiinni. Ai jumala. Kyllä nyt varmasti. Pääset säkin kosaarista katsomaan. Ei saa Coca-Cola-pulloa nostettua tuosta lattiasta. Vahva mies. Perästä. Minä sanon vielä nostaa. No ei tää ei ole. Jos minä haluan. Okei, no antaa tän tehdä. Mä teen teille toiselle nuku.
nuku, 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 nuku. Tarkoittaa tämmönen pientä pallo se Pitäis täällä olla. Okei. Tän harjoitellaan nyt tän puolella. Näille mulle kun mä kosketan teitä ja herätän teidät, niin te ette näe mua. Te ette näe mua, kun mä teen näin. Kun mä teen näin, niin sitten näette mut. Eli 3, 2, 1, herätkää. Ylös, herää. Näettekö mut nyt? Joo. Näettekö mut nyt? Näette. Okei. Tää on ihan pahoilla. Tää on vielä lisää välineitä. Niin joo. Hei 5-20 hei, tuossa kokeile saat sitä kuulua. Saat vaan mulle. Miten sulle sitten, jos hän nostaa sen, niin miten no ei muuta kais kokeile vielä, kyllä se se. Elä sä selkeästi. Se oli kyllä, eihän me uskalla antaa tuota pulloa, kun se tipahti sen kanssa tuonne lattialle. Haluatko kokeilla vielä uudestaan sen saman? Se on aika painava se pullo. Kyllä se vielä, se vaan pitää saada vähän ylös, niin kyllä se sitten. Se on ihan totta. Kyllä saa otteeksi. Kun me saa ylös, silloinhan se on niinku nostettu. Nostaa vaikka 10 senttiä, niin mulle riittää. Kyllä, että nousee. Eikö vai mennä? Joo. Joo. Nousee, nousee. Kerro nostaa. Herät siitä sä oot joku soittaja, sä soitat jotakin kappaletta, mitä sä teet äidillä. No kokeilla sitä. Herät. Sä soitat jotain instrumenttia. Ihan mikä tahansa instrumentti. Soitat sitä. 3, 2, 1, herää. Mikä se oli se sun soittopeli? Rupeat soittelemaan sitä. Et osaa mitään soittaa. No laula sitten. Osaat, hei. Nuku. Nuku. Te ootte tyttöbändi. Te ootte tyttöbändi tai singereitä, laulajia. Ja kun mä herätän teille, te ootte tähän estradille ja näytätte, mitä te osaatte. Ei muuta kuin 3, 2, 1, herää! Hyvää iltaa. Nyt ei muuta kuin estradeille. Hyvä. Ei lopeta. No niin, esitykää tänne porukka. Ei nyt. No niin, mikä teidän kappaleen nimi on? Hei lopeta. Hei lopeta. Aha, onko se joku tietää kenen biisi se on? TikTok, no niin, joo, no niin, mene mukaan. Ei lähde. Ei näin. Vanhanainen hunningolla. No joo, vanhana ja hunningolla. Tiedän pari biisi. No esittykää, teillä on, hei, niin teillä on ainutlaatuinen tilaisuus esittyä tuhansien miljoonien ihmisten edessä. Antakaa mennä. Mitä? Niin mitä lauletaan? Niin. Oli se Lady Gaga. Lady Gaga, okei, nuku.
Lady Domino. Sä herättiin tänne, sä oot joku maailman tähti, en tiedä kuka, niitähän on paljon. Ei oteta miespuolinen, vaan otetaan ihan tämmönen naispuolinen. Sä voit niistä valita ihan ketään vaan siellä. Mä en niistä kaikista tiedä, mutta sä tiedät. 3, 2, 1, herää. Moi, kuka sä oot? Ei kaka. Noniin, okei. Sulla on missä se meidän mikki on? Sulla on niin tässä mikki ja opet vetää. Nyt pitäisi ostaa musiikkia, mutta tää meidän laitteessa meni vähän. Tai ei oo käyttäjiä, kun itse joutuisi tekemään kaikkea pysty tekemään. Mutta Lady Gaga esiintyy meille tänään täällä Rahulatalolla. Ole hyvä, Lady Gaga. Poker face. Poker face. Hyvä, jatka vielä. On se toinenkin. Poker face. Hyvä, ja vielä vähän. Poker face. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia Lady Gaga. Milloin teillä on seuraava esiintyminen ja missä maailman teatterissa? Ehkä joulukuussa 14. Ahaa, missä tapahtuu tämä show? Helsingissä. Ahaa, onko ihan Arvo-areena? Eikö se ole suljettu, mutta mikä siellä on näitä? Mä en nyt tiedä. Onko se vessulisuuksissa todeta? Ei kun se on varmaan jossain operassa. Ahaa, oopperatalossa, okei. Onko osaatko mä laulaa myös oopperaa? En tietääkseni. Okei, nuku. Mä herätän, niin tää puhuu se ei nyt pysty puhumaan, kun se on suu vähän tälleen kuin mutsulla, kun se puhutaan tälleen, kun ei pysty puhumaan. Sitten kun kiinnostaa puhua siinä sitten. Yritin semmoinen, että se ei voisi oikein puhelimeni. 3, 2, 1, herää. Terve. Terve. On kaikki hyvin? Miten se juhluksi? Se on jotenkin vähän niinku huonossa kunnossa se juhluksi. Se on niin semmoinen huono kunnossa se juhluksi. Mutta se on puhua. Ei pysty viiniä juomaan. Ei pysty viiniä juomaan. Hei, ajatellaan, onko sulle juomista? Hänen mukissa vai? No niin. Pysty juomaan, ei mitenkään pysty juomaan. Ei kun ihan on niinku kurkkurolla. Ei onnistu. Huulet menee ihan tutturolle. Huulet on. Jotenkin niukkaus oli hyvä. Olis kyllä hyvä, kun ei pysty, ei se. Kyllä on niin on vaikea paikka. Koko ajan vähän vaikea. Okei. Hyvä. Anna mulle. Ei se nyt tullut. Okei. No niin. 1, 2, 3. Perää. Noin. No, joo pois. Taas ylös. Taas välillä vähän jotain kohta. No, hyvä. Onko täällä yhtä vettä? Tuotko mä lasillisen vettä? Lähti hakemaan just. Joo, hyvä. Kiitos. Joo. Nuku. Tuokaa toinen lasi. Päivä. Nuku. Hyvä. Hieno. No niin, hieno. Nukut sinne vähän. Nyt niin, mä en ole tätä koskaan tehnyt, mutta nyt katsotaan miten tää homma toimii. Kyllä on niinku silloin kaikki, ei oo mitään hätää eikä mitään, mutta kun mä tarjoan teille, niin tää on vodkaa täällä. Te otatte huikat siitä ja tästä tulette pikkusen känniä taas silleen niinku sopivasti pienessä sievää. Okei. Eli kun mä kosken sua, niin
Otatte pienen kuikat tästä, että ottaisiin nyt pikkusen syövää kännin. Alkoholin vaikutusta ei ole, mutta tunne on sama. Eli 3, 2, 1, herätkää. Hyvä, noin. Siinä on piipaa, ota siitä. Aika vahvaa on, eikö olekin? Aika vahvaa on. On tosi vahva. Eikö aika vahva? Mitä se on? On pahaa, niinkö? Onko? Ei pysty juomaan. Ei pysty. Ei pysty juomaan. Kuka haluaa maistaa, onko tää vodkaa vai mistä tää on? Ei, voimme maistaa, ei tässä mitään. Otatko vielä yhden? Ota vielä kännin päälle, joo. Ei mene vittu sulle pärjää. Tää on vielä vahvaa. Joo. Oli aika vahvaa tavaraa. Sieltä ihan pyörissä. Kävi vähän niinku silleen. Musta kävelen näin. Ui! Hei tää pullo. Pullo, täällä sun on pieni. Tuossa välillä nostaa sitä. Tuolla lähtee. Tää lähestyy sitä. Joo, sitä pitää kunnioittaa sitä. En näe. Mä ajattelin, että jos me saa sitä liikutettua pois tuosta, niin sitten se lähtee. Niin, kyllä. Joo. Otapa köyvästä tukea. No niin. Nyt. Missä nyt kuvaaja? Täällä. En minä sitä tee. Mutta minä olen ne filmit itse, että on settiä. Eikö ookin kumma juttu? Käännyt antaa pojalle pullo. Niin. Hei, oot. No, yhdessä voitte nostaa tuon pullon pois. Katsotaan mitä sitä. Et saa sitä. Et saa sitä. Eli 3, 2, 1. No niin. Täällä on sulle kaveri, niin nostakaa yhteiskunta. Se sitten. No niin, sitten lähtee. Anna minä katson. Se sattuu kämmenelle tulee. Nää on tapaa. Enää heitä sitä. Älä osoittele. Ei. No niin, okei. Me istumaan. No niin. Mulla on tässä tämmönen nukutuspiste. Menkää istumaan. Koonakin haluaa tuohon mukaan. Kuka? Koona. Saatte mennä sinne katsomaan, mutta jos särpautaan, niin en ole tästä metrypnoosia, niin sitten. Okei, mulla on täällä Käy kokeilemaan, että istuu tänne. Viimeiseen penkkiin. No mene. tavallaan. Ota. Ja tykäydetään. Mä tiedän, että mä taas tehdään, että tuossa tulee vielä traumoja, että yleensä pulloa ylös, niin tässä on, tää on hieno
hieno ja tosi hieno porukka täällä ja siis näitä juttuja on vaikka miten paljon, pitää vaan itse kehittää ja sitten niinku löytää ne ihmiset, jotka siihen on niinku sanotaan näin tälleen niinku alttiita. Ja niin kuin sanoin, niin eivät ole alttiita ja se pitää aina hyväksyä. Eli me ollaan tehty tänä päivänä jo aika huppea kattaus tässä ja okei. Kun sä herät, metsämies. Sulla on hirvitähtäväksi. Se hirvi tallustelee sen ja sä rupeat sihtaamaan sitä kohti ja sit osaatat sitä menemään. 3, 2, 1 herää. Terve lähti karkuun. No siellä tulossa on vielä pari hirveä. Kokeile niitäkin, jos tulee kohdalla. No hyvä. No niin, kaatuko se hirveä? Ei. Eikö mitään hutilaukasta jauhaa? Käykistämään. Joo, ottaa heidät ylös. Se on hypnoosissa tärkeintä. Kukaan jää hypnoosiin ei jää siihen, vaan tarvitaan vaan. Ne pitää tuoda silleen niinku hitaasti ylös. Eli lasken 10. Kymmenestä alaspäin. Te nousette sieltä sitten joka kerta. Tänne meidän tietoille tuutte ja sullakin tulee kokispuulla nousee. Ja te kaikille. Sellainen on huomannut, että ihmiselle tulee tämän jälkeen tosi rento olo, koska tämä tarkoittaa sitä, mitä käytetään tuolla, en puhu lääkettä, vaan hypnoosista hoidossa, niin tulee niin rento olo, että kaikki kivut ja tämmöiset hermopinteet ja muut niin, yleensä auttaa jollain tavalla. Ja no niin, eli tällaisen 10 alaspäin, niin kaikki rupeat heräilemään siinä. Ja tehdään 10, 9, 8. Rupeatte nousee sieltä, tulee tosi hyvä olo. On koko ajan tulee 7 ja vielä hitaasti ylöspäin. Kiva olo, on mahtava olo olla siinä ja ei ole mitään, kaikki menee ja jee. Ihan hyvä. 6 ja taas tulette ylemmäs sieltä. 5 ja taas ylemmäs. 4 ja taas. Melkein jo herää. 4 ja taas tulette sieltä hitaasti ja silmät aukeaa. Pää nousee. 3 ja taas on hyvä. 2 ja taas on nousee vielä ylemmäs sieltä ja 1 ja no niin, täysin herää. Täysin hereillä. Jos kokee, että saa koko kahkupuolan kuulua, että saa tehdä sen. On kaikki hyvin. Ei ole kaikki koko ihan oikein. Muistat nimes? Mikä päivä? Ja tuun ruuhaita. Tämä on sitten
Niin se olisi pitänyt mennä varmaan sinne ihan heti. Mä olin tuolla, ei kukaan. Niin mä katoin, että sä olit tuolla kaukana. Ei kukaan nyt sanonut. Anteeksi. Joo, kiitoksia. Tässä oli neuvostosta. Tähän voisi jatkaa vaikka miten paljon, mutta